Minulla on kaksi kuvaa. Mitä näissä kuvissa tehdään? Mitä näissä kuvissa tehdään? Molemmat he tekevät leikkausta. Joo, kyllä. Kyllä. Leikkaukset tehdään. Joo, molemmissa kuvissa, kyllä. Joo, leikkaukset, tai sitten jos yksi leikkaus yhdessä kuvassa. Joo, leikkaus tehdään. Joo, Mirahmat, oletko koskaan joutunut leikkaukseen? Onneksi ei. Ei koskaan. Ei koskaan. Mutta olen nähnyt paljon elokuvissa tai sinne. Kyllä. Onko sulla kurkkukipeä? Kyllä. Onko flunssa? Mulla on vähän kurkkukipeä. Kurkkukipeä. Paranemista sulle. Kiitos. Paranemista, yes. Leikkaus tehdään. Missä? Missä, Lucien, Mati, missä leikkaus tehdään? Leikkaushuoneessa tai sairaaloissa. Joo. Kyllä, jos monta sairaalaa, sitten sairaaloissa. Mutta sairaalassa, ja tämä on leikkaussali. Leikkaussali. Joo. Leikkaussalissa leikkaus tehdään. Hei, no ketkä kaikki kuuluu tähän leikkausryhmään? Kuka tekee? Anestesiologi tai... Kyllä, anestesialääkäri. Hyvä, vielä. Anestesialääkäri. Mitä anestesialääkäri tekee? Se antaa anestesia tai kipulääkettä. Hyvä, hyvä, joo. Joo, potilaalle annetaan anestesia-aineet, eli se anestesialääkäri antaa, kyllä, anestesialääkettä, jo aineita. Yes. Se voi sanoa narkoosi, anestesia, ja vielä kolmas sana on olemassa, tiedätkö, Lucien? Anestesia, narkoosi ja... Kuka tietää? En muista. Nukutus. Nukutus. Joo, nukutus. Ja tätä sana yleensä käytetään. Tätä sana käytetään. Nukutus. Nukutus. Mutta ei aina, esimerkiksi sydämen toimipiteessä ei nukutus käytetä joskus. Mitä käytetään? Siellä on anestesia edellä. Ei. Anestesia ja nukutus, ne tarkoittaa samaa. Ai sama. Kyllä. Sä varmasti tarkoitat puudutusta. Mm. Puudutus. Joo. Esimerkiksi hammaslääkärissä, kun sä käyt, sinulle annetaan puudutusta. Ei nukutusta. Puudutusta. Kyllä. Anestesia, narkoosi, nukutus, ne tarkoittaa sama. Mm-hmm. Joo. Hyvä. Eli tämä potilas, onko potilas hereillä? Lucien, Mirahmat, Mati. Onko tämä potilas hereillä? Joskus voi olla hereillä, mutta joskus ei. Valitettavasti. Mitä? Hän on kumossa. No ei. Nukutuksessa. Nukutuksessa hän nukkuu. Hän on tajussa. Ei. Hän on tajussa. Hän nukkuu. Nyt jo. Ja kyllä, voi olla, että potilas herää potilas ei tiedä toimipiteen mitään aikana, mutta jo, toivottavasti hän ei herää. Joo. Okei. Eli anestesialääkäri vielä. Kuka? Kirurgi. Tai... Kyllä. Kirurgi. Aivan oikein. Kirurgi. Eli tämä on leikkaava lääkäri.
Joo. Mitä leikkaava lääkäri tekee? Leikkaa. Yes. Leikkaava lääkäri. Vielä? Vai olla juurilääkäri? Sorry? Juurilääkäri. Voi olla, että kato, anestesialääkäri, kirurgi, totta kai voi olla toinenkin kirurgi, sitten anestesiahoitaja ja sairaanhoitaja, avustava sairaanhoitaja. Joo. No, mä en kirjoita tätä, mutta avustava sairaanhoitaja ja anestesiahoitaja. Kyllä, kaksi kirurgia, miksi ei voi olla kolme? Se riippuu siitä, kuinka iso, kuinka haastava toimenpide on. Joo, okei. Kiitos. Mitä ennen leikkausta sinun täytyy tehdä? Katsotaan nyt kuvia. Tai mitä sinun ei tarvitse tehdä? Osaatko kertoa? Katso kuvaa. Ei saa syödä. Syödä ja juoda alkoholia. Joo, eli kato, ensimmäisessä kuvassa on ruokaa. Ruokaa. Eli mitä? Sinun täytyy olla... Tajunta. Syömättä. Syömättä, kyllä. Syömättä. Juomatta. Joo. Mitä tämä tarkoittaa, Mirahmat, Mati? Sinun täytyy olla syömättä. Tarkoittaa, että sinä pitää syödä vähän jotakin. Joo. Tämä tarkoittaa sitä, että kello 24 jälkeen mä kirjoitan. Kello 24 jälkeen sinä et syö enää. Joo. Menet nukkumaan, aamulla sä et syö ja sitten menet sairaalaan leikkaukseen. Joo. Täytyy olla syömättä. Tee, vettä, teetä, kahvia. Voitko sinä vähän juoda kahvia aamulla ennen leikkausta? Lucien, Mirahmat, Matje, ennen leikkausta? Ei saa juoda. Ei. Eli sinun täytyy olla mitä? Juomatta. Juomatta, hyvä. Joo. Sinun täytyy olla juomatta. Joo. Mirahmat, Mati, ymmärrättekö? Kyllä. Juomatta, syömättä? Joo, kaikki. Kaikki, no niin, kaikki ymmärrä. Kiitos. No entä alkoholi? Mati, otatko sä vähän viskeä ennen, pari tuntia ennen leikkausta, koska sinä pelkäät ja otatko vähän konjakkia? Ei mitään, koska alkoholia voi... olla vasta reaktsioni, like vasta no. Anestesia. Se on vaarallista. Vaarallista. Joo, voi olla tosi vaarallista ja kyllä sinun terveydelle ensinnäkin kyllä. Eli alkoholin käyttö kielletty. Kielletty. Onko, joo. Mati. Joo. Kyllä, joo. Koska voi olla tosi vaarallista. Eli ootapa hetkinen, mulla on nyt. Yes. Mä teen, ootapa, mä korjaan nopeasti. No niin, kirjoita uudestaan, ootapa. Nyt. Joo, eli alkoholin käyttö
on kielletty. Nyt on oikein. Joo, koska nopeasti kirjoitan. Joo, hyvä. Totta kai. Entä sitten, jos sinulla on tänään leikkaus ja sen jälkeen, voitko sä vähän ottaa viskeä, Mati, siteriä, skumppaa? No, en voi juota mitään. Se leikkaus loppui. No niin, illalla. Ah, okei. Okay. Voi syödä. Voitko sä vähän ottaa jo skumppaa, konjakkeä illalla? No, aina vettä, vesi tai mehu. Joo, kyllä, kyllä. Voit juoda mehua, voit juoda vettä ja teetä, mutta ei alkoholia. Ei, kyllä. Yes, hyvä, kiitos. Tämä ei ole vaikea, ei. Mennään eteenpäin. Joo. Ensimmäisessä kuvassa on lääkkeitä. Mitä mieltä olet, jos sinulla on tänään leikkaus? Voitko sä ottaa lääkettä? Ei. Joskus lääkäri antaa lääkettä. Buraana tai panadoli ennen leikkausta. Joo. Eli kato, jos esimerkiksi sulla on joku lääke, sitten pitäisi ilmoita, että sinulla on millainen lääke sinulla on, ja sitten kuinka iso milligramma tai ja monta kertaa päivässä sinä otat. Kyllä, joo. Sä kerrot omalle lääkärille, joo. Lääkäri ehkä tietää, mitä lääkettä sä käytät säännöllisesti, ehkä joka päivä. Joo. Ja se sanoo sinulle, kertoo sinulle, voitko ottaa aamulla tai et voi ottaa aamulla. Joo. Mutta esimerkiksi, onko tuttu sana sokeritauti? Sokeritauti. Kyllä. Tiedättekö tämän sanan, Mati Lucien? Sokeritauti. Minä tiedän. Sinä tiedät. Mirahmat? Joo, ymmärrän. Joo. Esimerkiksi sokeritautilääkettä ei, jos sinulla on sokeritauti. Sitä ei saa ottaa. Sinun ei tarvitse edes kysyä lääkäriltä, saatko ottaa. Ei saa. Joo. Sitten, jos sulla on korkea verenpaine, joo, ja sä käytät lääkkeitä säännöllisesti, eli myös aina kysy lääkäriltä, joo, voitko sä ottaa, saatko ottaa verenpainelääkettä. Joo. Entä sitten toi omega? Omega. Omega, se on minusta ei niin vaarallista. Joo. Se on luontaistuote. Kalaöljyä, joo. Ja sinun pitää lopettaa käyttö heti, kun sinä sait kutsukirjeen. Heti kun sinä sait tiedon, että sinulla on leikkaus, joo, ei mitään omegaa, ei missään nimessä, ei mitään kalaöljyä tai muita luontaistuotteita. Kuuletteko? Tauko. Mm-hmm. Joo. Eli jos kutsukirje on saapunut sinulle ja sinut kutsuttiin leikkauksen, no niin, luontaistuotteiden käyttö tauolle heti. Kuuletko, Lucien? Kyllä kuulen, että olen sanoin väärin. Ei mitään. Sä et ole lääkäri, en minäkään kyllä, mutta
nyt tiedän. Yes. Joo, mitä me kirjoitetaan? Eli lääkkeet. Kysy lääkäriltä aina. Kysy lääkäriltä, saatko ottaa lääkkeitä tai et saa. Sitten esimerkiksi sokeritauti, lääkkeitä ei saa käyttää. Joo. Sitten mitä ja omega-3. Käytättekö? Joo. Luontaistuotteita, kuka käyttää? Mirahmat? Kyllä, se on tavallinen ruoka, se on luontollinen ruoka. Joo. Joo. Missä, mihin? Ootapa. Aha. Mitä näette nyt, anteeksi? Mulla on katossa. Tuolla on omega-lääke. Your screen sharing is paused. Mä yritän uudestaan odottaa. No niin, nyt. Joo. Näkyykö nyt? Näkyy. Luontaistuotteita siis. Luontaistuotteita ei saa käyttää. Joo. Sitä ennen. Leikkausta ennen. Joo. Kutsukirje. Tuli, no niin, ja lopeta heti. Yes. Hyvä. Mennään eteenpäin. Joo, ensimmäisessä kuvassa, mikä hänellä on tässä kuvassa? Hänellä on humetta. Huumetta. Mikä tämä on? Mikä tämä on? Hametta, mikä? Kyttyset puree. Kyllä. Eli tämä on purema, onko Lucien? Kyllä. Joo, hyttysen purema. Joo. Hyttysen purema. Kyllä. Ja jos sinulla, tai siis mitä mieltä olet? Jos sinulla on haava. Okei, kyllä. Hyttysen purema. Joo, toisessa kuvassa kyllä. Mirahmat, haava. Joo. Pieni haava. Yes. Entä sitten kolmannessa kuvassa? Ihottuma. Joo. Hänellä on ihottuma. No niin. Jos on tulossa käsileikkaus ja ihan tämä on siis se alue. Sitä leikataan. Ja mitä mieltä olet, jos sulla on haava, ihottoma, leikkausalueella? Pitää pohdistaa. Sairaanhoitaja ja pitää pohdistaa. Aha. Mitä Lucien, sinä olet, mitä mieltä? No, pitäisi käydä. Kato, tämä on leikkausalue, okei? Okay? Kyllä. Leikkausalueella on hyttysen purema tai haava tai ihottoma. Voit hoita itse tai käydä sairaanhoitajalle. Joo, mutta voitko sä mennä leikkaukseen? Ei missään nimessä. Joo, kyllä. Se ei ole varallinen. Kyllä,
Kyllä, on vaarallista. Joo. Eli mitä kirjoitan? Jos sinulla on, tai minä en kirjoita, vain puhun, tai kuka Mirahmat sano uudestaan. Jos minä opetaja juttusin purimaminen tarvitsee mennä lääkäriin tai sairaalaan, koska se on... Joo. Sinulla on tänään leikkaus. Joo. 9. Joo. Sinulla on leikkausalueella hyttysen purema, eli soitat. Soitan. Mitä teet? Perutan tai kysyä. Kyllä. Saisinko tulla? Minulla on semmoinen vaiva. Joo. Kyllä. Ja peruutetaan. Kyllä. Leikkaus. Yes. Hyvä. Okei. Kiitos. Aina pitää saada lääkäri. Aina pitää neuvoa. Joo. Sä otat yhteyttä. Otat yhteyttä lääkäriin tai sairaalaan. Yes. Ja kerrot. Mikä sulla on? Joo. Et mene leikkaukseen. Joo. Okei. Mitä muuta? Ensimmäisessä kuvassa. Mati, kuuletko? Hänäspikossa. Joo. Odota. Joo. Mati, mitä kannattaa tehdä leikkausta ennen? Sivuano. Sivua. Joo. Käydä missä? Missä käydä? Suihkussa. Suihkussa, kyllä. Kannattaa käydä suihkussa. Joo. Mitä peset hiuksesi? Hiuksesi ja iho. Joo. Kyllä. Joo. Suihkussa. Joo. Joo, peset hiukset ja sitten puhtaana menet leikkaukseen. Joo. Joo. Hygienia. Yeah. Yes. Ei ole vaikea kyllä muistaa. Sitten jos sinulla on jalkaleikkaus. Mikä tämä on? Kato. Tässä ja tässä. Ja tässä. Ja tässä. Narpio. Narpio. Sorry? Narpio. Okei. Okay. Mikä tämä on? Tämä. Se on iso narpio. Tämä ei ole sormi. Mikä tämä on? Varvas. Varvas. Joo. Varvas. Ja sitten... Tässä on varvas väli. Varvas väli. Näettekö? 1, 2, 3, 4. Joo. Varvas välit tulee olla kunnossa. Tiedättekö tästä? Tämä oli muuten uutta minulle. Eli jos on tulossa jalkaleikkaus, joo, varvasvälit tulee olla kunnossa. Miksi? En osaa sanoa, mutta on totta. Jos ne, koska mun appiukko, eilen se kävi täällä, ja sitten mä löysin muuten internetistä samaa infoa, joo, sillä on siis ensi kuussa leikkaus. Jalkaleikkaus, joo. Ja se kertoi minulle, että ne varvasvälit tulee olla kunnossa. Ja sitten mä internetistä löysin, että kyllä, pitäisi olla. Sinu. Mutta no miksi? No jos sinulla on vaiva, haava. Joku sieni. Mitä voi olla? Joo. Jo, kyllä. Sitten sä et voi mennä leikkaukseen. Bakteerit. Joo.
Joo, minusta. En ole lääkäri, mutta kyllä, jos saat ohjeet, esimerkiksi, saat ohjeet kotiin, mitä ennen leikkausta, kaikkea, mitä pitää hoitaa. Ja kyllä, jos jalkaleikkaus, siitä saat infoa, että jos ne ei ole kunnossa, menet lääkärille ja kerrot, että hei, mulla on tämä ja tämä apua. Joo. Entä sitten, jos on käsileikkaus? Ei saa kynsit. Mitä pitää tehdä? Tai mitä tulee tehdä? Leikata kynsit. Leikata kynnet. Onko hänen omat kynnet? Se on tikko. Rakenne. Lucien, onko sinulla? Ei. Samanlais. Ei. Ei koskaan kokeillut. Joo, okei. Okay. Koska minä tiedän, että jotkut voi, jos huono klinika tai joku hygienia, ei hyvä hygienia, sitten voi saada joku sieni. Joo. Sitten sinulla on ihan sairas kädet. Okei. Okay. Sairat kädet. Mm-hmm. Mut kyllä, joo, rakenne, kiele, kynnet. Rakenne tai kiele, kynnet. Mitä tulee, mitä tehdä? Poistaa, kiitos, hyvä. Joo, tulee poistaa ennen toimenpidettä tai ennen leikkausta. Joo, kyllä. No niin, mutta jos on käsileikkaus, joo, jos on jalkaleikkaus, ehkä ei kyllä ei tarvitse. Yes. Ja tähän kirjoitan vielä varvas. Kuka muistaa sanan? Väli. Hyvä. Varvas. Joo. Varvas, välit, kuntoon. Joo, jos on jalkaleikkaus. Onko vaikea, Mati? Joo, vähän. Vähän vaikea, joo. Oletko sä koskaan ollut leikkauksessa? Mati? Joo, paljon kertaa. Monta kertaa. Täällä jo. Suomessa vai kotimaassasi? Mun kotimaa. Kotimaassasi, joo. Ja monta kertaa. Joo. Kyllä. Mati, mitä tässä kuvassa hän tekee ensimmäisessä kuvassa tässä? Ensimmäisessä polttaa tupakkaa. Kyllä, hän polttaa tupakkaa, tupakoi. Hyvä olisi mitä tehdä leikkausta ennen. En voi tupakoita. Joo. Eli Mirahmat. Pitää lopettaa tupakoita. Lopettaa, joo. Koska hänellä on kannattaa. Kyllä. Kannattaa lopettaa tupakointi. Koska joo. Hänellä on liukaa kiukoleikkausen. Ei, siis ei ole väliä. Minkälainen leikkaus on tulossa, on tosi hyvä lopettaa tupakointi. Mutta joiden saa tupakaongelma tuli. Se vaikuttaa monin asioihin. Mä voin kyllä lähettää teille, mihin kaikkeen se vaikuttaa, jos on mielenkiintoista. Joo. Kannattaa käytyä lopettaa, ja jos et pysty itse lopettamaan, lääkäri auttaa. Joo, ehkä. No. Vielä, entä sitten kuvassa, jossa on silmä? Mitä hän tekee, Mirahmat? Hän puhdistaa hänen silmä.
Hän laittaa piilolinssi minusta. Kyllä, joo. On oikein, Lucien. Yes. Hän laittaa piilolinssit. Ja mitä mieltä olet, Lucien? Voitko sä olla piilolinseissä leikkauksessa? No ei. No, tai jos se riippuu millainen toimipide on tai leikaus on. Mutta minusta jos nukutus laitat, sitten joo. Ei saa. Ei. Joo. Ota silmälasit vaikka niin kuin minä teen aina kun menen sairaalaan. Joo, otan silmälasit mukaan ja piilo linssit mä otan pois. Joo. Kyllä. Onko sulla piilolinssit, Lucien? Oli joskus. Ihan vanha malli aikaisemmin oli, joka pitäisi keitä joka päivä. Okei. Nyt suomessa kun keilen, en pitkä aika en käy. En ole käyttänyt, joo. Mä oon käyttänyt jo ehkä 25 vuotta, 26 vuotta, joo. Siinä on tosi pitkä. Joo. En pysty. Kyllä. Ota silmälasit parempi. Ota silmälasit mukaan sairaalaan. Joo. Piilolinssit pois. Ota pois. Yes. No, korut. Mati. Mulla on kuvassa sormus tässä. Kaulakorut, sormukset. Korvakorut. Ei ole kannata, koska ei, kannata. Joo. Ei voi lääkäri, ei voi työskentele nopeasti, kun potilas on paljon koruja. Ei kannata, siis ei kannata. Mä kirjoitan vähän eri tavalla. Kannattaa jättää kaikki korut mihin? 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 Joo, mihin? Kotona? Kotiin, joo. Kotiin, kyllä. Kannattaa jättää kaikki korut kotiin, joo. Kyllä. Että olisi turvallista ja Mirahmat, mitä? Joka varastaa sinun korrat sairaalassa. En tiedä. No, voi sattua kyllä. Joo. Kuka tietää? Tällä naisella, hänellä on niitä, kato paljon. Ei korvakoroja. Tämä. Korvakorut? Tämä, kato. Tämä ei ole korvakoro. Piercing. Piercing. Mikä olisi sen nimi? Piercing. Onko sulla, Ludmila? Ei. Anteeksi, Lucien. Ei ole. Joo. Lävistys. Oletteko kuulleet? Koska. En. Mirahmat, onko sulla? En. Ei ole. Joo. Lävistys, eli lävistykset. Mulla ei ole onneksi. Mati, onko sulla? En pidä. Sä et pidä. Ja. Joo. Mistä sä et pidä? Korvan. Joo, mä kirjoitan nyt tänne, odota. Lävistys, jos yksi, tai sitten lävistykset. Monikossa, onko joo, mistä sä et pidä? Onko siellä sommo, joka ihmisen laittaa hänen sisällä
Sama, joo, sama, kyllä. Kyllä, lavistukset, joo. Mä en tykkää, minä en pidä lavistuksista. Joo, kyllä. Otetaanko pois kaikki lavistukset? Kyllä, kaikki. Mitä mieltä olette? Kaikki pois, se häiritse sen oli, jos sinä olet nukamassa. Joo, leikkausta. Leikkausta ennen kaikki lavistukset pois. Otetaan. Kyllä. Onko sulla mirahmat, anteeksi? Mitä? Lavistus. Ei ole. Joo. No nuoret. Mä luulen, että nuoret kyllä tykkää. Miksi Suomessa opitaan ja käytävät poikko tai tyttö molemmat sama? Joo. Monella kyllä. Monella on, mutta no, koska ne on nuoria, ne tykkää. Joo. Mun tyttökin haluaa nyt, mutta mä en kyllä, en anna lupa. Tulevaisuudessa. Nuoret kyllä haluaa kokeilla ja kokeilla kaikkea. Yes. Okei. Okay. Oletko valmis leikkauksen? Minä en. Mun tyttö muuten menee, sillä on leikkaus marraskuussa. Me mennään yhdessä Ouluun jo nukutuksessa. Ja leukakirurgi tekee sitä. Sillä on vaikea semmoinen toimenpide. Toivottavasti se menee. Minulla oli toimenpide. Mitä? Minulla oli Suomessa toimenpide, minä tiedän. Okei. Olitko Oulussa, Lucia? En. Okei. Eli sä oot ollut leikkauksessa. Kyllä, Suomessa. Minä olen ja ajattelen, tuleeko minä takaisin vai ei. Ei, toivottavasti. Mä toivon, ja koko sydämestäni toivon sinulle terveyttä ja meille kaikille, joo. Kyllä. Ja mäkin on ollut milloin? Noin 4 vuotta sitten leikkauksessa ja sitten sain verta. Minäkin. Ehkä suomalaisen vertamassa, en tiedä. Joo, kenen verta minussa on nyt, mutta mun oma ja jonkun muun ihmisen. Uh-huh. Joo. Joo. Sinulla on nyt oma verta tai sinä ostit joka muu? Koska siis mä menetin tosi paljon verta, veri, tiedätkö, mirahmat? Joo, kyllä. Joo. Mä menetin paljon verta ja sitten mä sain jonkun toisen ihmisen. Mä en tiedä kyllä kuka. Joo, nyt mun poika puhuta. Mutta sain kyllä ja toivottavasti kaikki meni ohi, kaikki meni hyvin. Joo, mutta nyt lapsella on ja kyllä äitiä huolestuttaa tosiaan, kun lapsella on tulossa leikkaus.